Okei, KK. Mä tutustuin häneen itse asiassa kirjan kautta. Ja me tavattiin. Itse asiassa mä olin vähän hermostunut, miten se suhtautuu tällaiseen tapaukseen. Okei, mä tapaan herrasmiehen, joka on nähnyt tässä niinkö meidän nykyyhteiskunnassa omin silmin rumimman ja löytänyt kauneimman. Ja mun mielestä se on ihminen, johon voi luottaa. KK, nyt kun sä oot lähtenyt tuolle tieltä, muista, sä et ikinä voi valehdella. Ja KK on vielä hyvässä iässä, se ei ole millään tavalla ollut siellä koko elämää ja tylsistynyt koko juttuun, niin kuin liian moni poliitikko Suomessa on. Mutta ainakin tietää, että joku on siellä taistelemassa niiden asioiden puolesta, mitä KK haluaa korostaa ja muuttaa, niin en mä voi ajatella luotettavampaa kandidaattia tämän maan rajojen sisällä. Toi on mun mielipiteeni KK:ssa. Moi, tehdään kerrankin jotain oikein. Äänestetään KK eduskuntaan. Pakko saada sinne vähän uutta vielä. Kiittää Andy McCoy.